Tänään meillä on todella mielenkiintoinen kohde Peräseinäjoella, siirtolaismuseo. Tänne on siirretty muutama talo muualta päin, kerron niissä jatkossa lisää. Henkilökunta antaa haastattelun talojen tapahtumista, mitä ovat kokeneet, asiakkaat ovat kokeneet. Mä toivon, että me saadaan tästä hyvää video, saadaan mielenkiintoista materiaalia teille, henget olisi aktiivisia ja näyttäytys ja juttelis meille. Täällä on tosiaan tapahtunut mielenkiintoisia asioita ja palataan niihin tarkemmin tällä videolla. Mutta mikäli tykkäätte videosta, niin pistäkää se peukku hyvissä ajoin, kommentoikaa videoita ja jakakaa, arvostan. Mutta ei kummemmitta puhetta, niin aloitetaan tämä illan tutkimus tästä ja tervetuloa mukaan. Eli tosiaan tässä tämä siirtolaismuseon museoimäntä kertoo lyhyesti tähän väliin, mitä täällä on tapahtunut. Joo, hei. Joo, kiitos. Hei vaan kaikille. Minun nimi on Armi Jaakkola ja minä toimin täällä tavallaan museoemäntänä ja oppaana. Ja se, mikä täällä ensimmäisenä ehkä mulle tuli, oli sellainen, kun meillä vietettiin joulujuhlaa. Ja mä tuohon uunia kiertämään laitoin jouluvalot. Yhtäkkiä ne lenti vaakatasossa. Joo. Sellaisen 2 metriä. Ja meitä oli monta näkemässä. Se ei ollut luonnollisesti niin kuin tipahtaa, vaan ne lenti vaakatasossa. Joo, sitä ihmeteltiin. Ja siinä oli vissiin se patteriosa ajalta se painava. Ei. Musta tuntui, että se tuli jäljessä. Joo. Se oli hyvin epätodellinen lento. Joo. Sitten täällä on tosiaan tuolta yläkerrasta kuulunut kolinoita. Ja on myös kerrottu, että siellä olisi niin kuin vähän askeliakin kuulunut. Sitten mitä minä itse olen huomannut, niin on ollut toi tupakan haju. Joo. Ja meitä on ollut niin kuin tilassa tuossa pirtissä useampi henkilö ja sen on niin kuin yhtä aikaa haistettu. Kestää muutaman sekunnin ja katoaa. Ja sitten tätä on ollut varmaan 3-4 kertaa. Sitten vietiin tavaroita tuolta, vaihettiin huoneesta toiseen, vietiin yläkertaan, niin kuulin oikeastaan aika selvästi, kun sanoin terve, niin vastattiin terve. Ottaa tässä huoneesta tällä täydenspektrin kameralla muutama kuva. Vesku tuossa äsken sai mielenkiintoisen kuvan tosiaan, sen liitän sitten videolle. Mutta katsotaan tämä kuva, tällaista punertavaa kuvaa ottaa niin valon kaikilla pituuksilla tekee kuvan. Ja näissä pitäisi näkyä enemmän kuin tavallisen kameran kuvissa. Että katsotaan saadaanko tällä mitään sitten aikaa. Mä liitän näitä sitten videolle sitten kyllä, jos näissä jotakin on. Että se oli kyllä tuo, minkä Vesku tuossa äsken kuvasi peilin kautta ihan puhelimella, niin oli kyllä ihan aika mielenkiintoinen kuva, etten sanoisi. Toivotaan, että saisi itse samanlaisen tästä. Ja jos tällä henkeä on, niin näyttäytykää meille ihmeessä. Siinä Mikaeli tulee peilin kautta kuvaa nytten, mutta katsotaan mitä vielä vähän se. Nyt ei sua näe. Mitähän siellä sitten jo. Siirrytään tässä varmaan kohta toiseen taloon tutkimaan, että tullaan tähän lisää. En tiedä sainko mä mitään, mutta katsotaan, jatketaan tässä tutkimuksia. Takana se on peilissä se henki. No se on niin kuin Arvi Salosta peiliä, että niin se on Joo, se ei halua katsoa siihen peiliin. Se on yöllä, niin Ai kuka ei halua katsoa Se on ollut peiliin? päivästä 1. Joo. Muuten ekana päivänä kun Armi tuli töihin, mä muistan, että se Armi oli silleen, että se meni tonne, sit se oli silleen, että täällä kummittelee. Sit mä olin silleen, että Paula, ja sit sä olit silleen, ja sit Mutta se oli, kun mä näin sen peilin. Tuossa sai hieno pätkä. Hyvä kuva. Oi ei! Se olisi hyvä, kun enemmän kuvaajia. Se saa just se hienoa. sen hetken. Mä haluan sanoa vielä sen, että toi nurkka, siinä on jotakin, mä en tiedä liittyykö lippuihin vai mihinkään, ja siinä on ollut veden tulon lakkaamista, ja sä olit kompuroinut tänään matkoihin, ja Kokeillaanko? kysele säkin siitä. Mä kyselen välissä. Laitetaan pää.
Laitetaan ääntä välissä. Joo. Tuo. Hei, ketä täällä on paikalla meidän kanssa? Liittyykö huoneen hopeapeiliin jotakin? Kyllä. Kuka näyttäytyi kuvassa äsken, kun Vesa otti kuvaa siitä? Kuka tuli kuvaan? Täällä on aika kuuma ilma nyt. Onko henkimaailmassa lämpötila aina sama? Pystyisikö vielä koskettaa minua? Sanonko pois? Kuka käy? Liikkuko tuossa äsken joku hyllyn päällä? Vai ottiko ihmisistä? Kukaan ei kyllä liikkunut äsken. Kuka käski pois? Onko teillä hyvä olla? Joo. Mä oon ottanut johdon niitä. Sä? Joo. No sitten. Kun mä olin tätä tarjoamassa, oli Vesku. Jaa, no sitten. No sitten. Mä toivottavasti, että tuli jotakin. Mutta tuo oli outo, tuo liiketunnistaminen toimii. Oli. Mistä tää nyt johtuu? Se oli siinä. Se oli tossa. Joo. On. Siellä pitää kans käydä. Sitä on. Tosiaan tää on mielenkiintoinen huone sitten, ja tästä tuo Vesku äsken kuvailikin, että sai kuvaa kenties jotakin, liitetään sitä tähän videolle vielä. Ketä henkeä täällä, tai ketä ihmisiä tuolla taulussa on? Voisitteko te esitellä, ketä te olette, tai esittäytyä? Tämä on hienoja esineitä museossa ja tosiaan niin kannattaa ehdottomasti tulla paikan päälle käymään. Tää on niin makian näköinen. Tää on tosiaan hieno peili tuossa. Se on kyllä hieno talo tämä. Tähän mä keskittyisin vielä. Kyllä mä joo. Tää oli niinku se, mitä eniten. Oh. Ja täällähän on lennellytkin ne. Niin, tää oli On se, justiin se. Toki tässä talossa ollaan eniten paikallakin, tai varmaan sen takia se on eniten havainnoitukin. Niin. Väittäisin, että se osasyy on siinäkin myös. Niin ja mietit, kun me oltiin tuolla noin ja kukaan ei ollut lähelläkään niitä liiketunnistimia, niin rupesi mun liiketunnistimet useaan kertaan vilkuttamaan. Niin rupes. Outoa. Oli. On tässä huoneessa nyt, missä aikaisemmin nähtiin kamerakuvana tuosta peilistä. Lapsen pää olevan tuolla tuolilla. Mulla on tuossa taustalla Voxin koustupe päällä. Katsotaan saadaanko tähän yökameralle liikerataa ja ääni. Poistu. Käskikö se mun poistua? Pitääkö mun lähteä täältä pois? Saanko mä olla täällä? Jos sulla on energiaa, niin kosketa tuota pöydällä olevaa laitetta. Se reagoi. Kosketa tuota antennia hyvin vahvasti. Pystytkö siihen? Pystyt. Kosketa siihen. Voimakkaasti vaan. Kenenkä leluja nuo on tuolla nurkassa?
Onko ne sun leluja? Nyt mä en saa selvää, mitä sä yrität sanoa. Onko sä tässä peilissä? Näyttäydy tässä peilissä. Tuu tohon peiliin. Pystytkö? Joo. Tuu. Laita ton laitteen valot vilikkumaan. Onko sun henki näissä nukeissa? Onko tullut mitään tässä? Aika paljon sanoja kyllä on tullut tuosta läpi tuolla Voxin laitteella, Koustupella, mutta osasta mä en saanut selvää, mutta kun mä kysyin siinä yhdessä kohtaa, että saanko mä olla täällä, niin se kyllä käski mun poistua täältä pois, että ihan selvästi en saanut lupaa olla täällä. Sitten mä yritin kysyä noista nukeista, niin sitten se meni aivan hiljaiseksi pitkäksi aikaa. Sitten mä käskin sen tulla tuohon peiliin, jos se sattuisi tulemaan ja näyttäytymään mulle ton peilin kautta. Mä en itse nähnyt siinä mitään, mutta tässä kamerassa tuli semmoista säreilevää pintaa siinä, että pitää tarkentaa kyllä tietokoneelta, että mitä tässä nyt oikein näkyy. Joo, ilman muuta. Ja toivotaan, että toista jotakin jutellut meille täällä ja oli sitten vaikka EVP-ääniä tuolla. Me oltiin kaikki äsken tuossa todella hiljaa keittiössä, että ei pitäisi sieltä kuulua mitään puhetta. Ainakaan naisten puhetta, jos tähän on tullut, niin ei ole kyllä tullut. Ja mä olin yksin tässä huoneessa hetken aikaa, että täällä ei ole ketään muuta puhumassa mun kanssa. Joo. Katsotaan, että sinne paljon tuli ääni. Joo. On kyllä hieno paikka tää. Onko ne liiketunnistimet päällä? Me ei maaskaan sammuttanut niitä. Nyt reagoi mihinkään, silloin aikaisemmin reagoi. Joo. Että se niinkö, periaatteessa jos et katon kautta menisi joku semmonen, sanotaan semmonen virta meistä menisi tuonne. Ei se pitäisi kyllä niin toimintoliiketunnisti, että joku ultravioletti säteily meistä menisi tuonne ja sitten se reagoisi siihen, mutta en mä jaksa uskoa. Niin hankalaa teoriaa. Se oli kyllä mielenkiintoinen, kun me oltiin tässä kaikki. Ne reagoi. Joo. Kukaan ei ollut lähelläkään. Hei. Onko Veskulla minkälaisia aistimuksia nyt tästä? No, mä nyt sanon suoraan, että tää on niinku se aktiivisin talo. Kokeillaan tosiaan tässä ehkä aktiivisemmista huoneesta tällä lämpökameralla. Ja tää rupeaa olemaan vähän vannaa. Niin kuin resoluutiosta näkyy, mutta se kyllä lämmönlähteen paljastaa yllättävänkin hyvin. Ja näyttää lämpötilan vaihtelut. Mä haluaisin nähdä, että esimerkiksi on tuossa niin kuin näet, tuo Rembodi näyttää noin kuumana, missä on patterit. Olisiko noissa nukeissa mitä elämää sitten? Katsotaan. Mikä siinä? En mä tiedä, mistä tuo kylmä kohta tuli äsken. Näikö sen sama? Näin, ihan sama. Ihan Joo, sininen oli siinä. oli. Mihinkä se hävisi? En mä tiedä. Se hävisi. Kato, siellä vähän yrittää tulla mistä läpi. se on?
Missä se on? Mistä se on? Se on tuossa nuken välissä. Missä se on? Täällä. Oh. En käsit. Tuo oli hieno. Kannatti kokeilla. Oli mahtava. Oli. Tuo, kato taas. Joo, siinä se on. Kylmänä. Aivan kylmä kohta. Tää on aivan viileä. Häh? Sitä nukke. Ei se viiti Veskulle sanoa, että se on tää nukke. Niin onkin. Häh? Tässä se oli muuten Tässä on se hahmo. peilissä oleva hahmo. On, tää on aivan kylmä. On. Miten se on mahdollista? Koitapas muualle lattiaan nyt. Ei, ja tuo nyt on... Ei, kato. Joo. Ei se on... Joka paikasta on sama lämpötila. On. Siinä on todella kylmä kohta. Hyi olko. Kato. On. Ja vahvistuu. Onko tässä joku meidän kanssa? Haluatko jutella meille? Kuka tässä on meidän kanssa? Näyttäydy meille. No se liikkuu. Voitko liikkua vielä enemmän? Hei, näyttäydy meille siinä kunnolla. Nouse ylös siitä, nouse. Leikitkö sinä näillä nukeilla? Katos. On kyllä onnes Vai kokeiltiin. seisooko se nyt? Kato, kun on niin pieni sininen läntti. Kato. Kato, joo. On kyllä erikoinen. Ei se olisi hieno, kun se manifestuisi oikein niin kuin Niin on. ihmisen hahmo. Pystytkö tekemään se? Pystytkö tekemään se? Huoneen lämpötila on enillä ollut 27 astetta ja 23 astetta on tuo kylmä kohta. Joo. 4 astetta viileämpi. Mikä sen selittää? Tästä en mä anskaan keksi. Ei, tää on kuuma huone joka paikasta. Täällä ei ole minkäännäköistä läpivetoa eikä viileä. Mä kokeilen tuolla lämpömittarilla. Ei mulla on vielä pöydällä se. Joo, anna mulle vaan. Pidä Joo, sitä, joo. kun käy hakemassa. Nyt kun se hahmo on tässä vielä. Joo. Ei kato. Katosko se? Joo, se lepastelee sinne edellä. Toi hyvä nyt toi. Mitä tää antaa tää? Tää näyttää sen 28 kuitenkin tää lämpötilassa. Tää ei huomaa mitään muutosta siinä. Se on joo, vähän ylöspäin, pikkusen ylöspäin. Stop. Ja alaspäin vähän. Ja vasemmalle. Siinä kohtaa näkyy se Ei, se on pelkkä lattia siinä. pelkkä lattia. Joo. Pelkkä lattia. Joo, se meni kato sekaisin siitä, kun se otti ton lämmön. Joo. Ei tää oo missään muualla. Jos kun mittaat sen täältä, niin ei se täältä näytä sitä. Pitäisi se tästäkin ottaa sen kylmän. Pitäis. Se näytti, mun mielestä se oli tää nuken peitto, mikä oli se kylmä siellä alussa. Kato siellä. Ei kyllä se taas tulee. Oh, Se hiippailee tuolla. niin on. Hei, tuu esiin, näyttäydy meille. Tuu esiin sieltä, tuu vaan. Ei meitä tarvitse pelätä. Mä puhun tän rembonin siihen Joo. paikalle. Laita vaan. Voitko koskettaa tuota laitetta, mikä on lattialla? Voitko koskettaa? Voitko koskettaa sitä? Olisi kiva, kun kertoisit meille jotakin. Oli kyllä hieno. Oli hieno. Oli hieno. Vieläkö se on siinä? Se ei saa sitä ton remboni. Se tekee kato muun kylmäksi. Se on lämmin. Niin, Mut silti se on kylmä sieltä remboni. Niin, aika se on kylmä. Jo missä kun otat sen pois, niin se katoaa siitä. Joo. Ei kyllä. On kyllä erikoinen. Sitten jos sä mittaat sen tästä näin, niin se häviää. Niin on. Ja se tuolta tulee välillä esiin. Sitten kun sä täältä mittaat kaikkia, Ei se vaikka ei ja vaikka tuolta mitään mittaa, niin Se on siinä. Se. ja siihen se oli se, niin. Ja siinä se olisi Veskun kuvankin selittää osittain. Selittää täysin. Ei näin Mennäänkö kertoa tuloksista vähän se? Ei näin monta sattumaa voi olla. Talleen on tääkin, että tää häviää tää video. Hakalan talossa
vielä boksi kertaalle tänä iltana. Aloitetaan vaan. No joo. Nyt oli kyllä hieno. Otapa hetkes pois. Liikkuko siellä kukaan äsken pihalla? Jaa, no sitten. Me jo innostuttiin täällä. Joo. No joo, kokeillaan tosiaan tässä Ghostboxi täällä, että saadaanko me mitään täällä. Vaan. Onko se pienentä? En oo pienentä. Onko täällä pikkulapsi, minkä Vesku kuvasi, niin paikalla? Mikä sun nimi on? Onko tapahtunut tapaturma? Minkälainen tapaturma? Katsoitko peilin kautta minuun? Minkä ikäinen sä oot? 3. Sanoitko te 3? Surullista, olet aika nuorena menehtynyt, jos oikein kuulin. Auttaisin mielelläni. Lopetitko vastaamisen? Kysyn lopuksi, voitko kertoa nimeni? Okei, me lopetetaan tällä erää, mutta mä toivotan sulle oikein hyvää yötä ja siunausta. Heippa! Kiitos tosiaan, kun olette kattonut tämän videon. Toivon, että tykkäsitte. Itse tykkäsin tästä kohteesta. Mielenkiintoinen museoalue. Tulkaa ihmeessä käymään. Liikkukaa Suomen museoissa. Kiertäkää näitä kotimaan kohteita. Vaikka näitä kummituskohteita. Hyvänä vinkkinä. Mutta mikäli tykkäsitte videosta, niin pistäkää ihmeessä se iso peukku. Jakakaa videoita, kommentoikaa videoita, tykätkää videoita, suositelkaa kavereille. Ja mikäli ette ole vielä kanavaa tilannut, niin tehkää se nyt viimeistä ja tilatkaa kanava. Ja tosiaan bonuksena mulla on se jäsenyys, jos haluatte liittyä kanavan jäseneksi, niin tämäkin video tulee etuajassa kanavan jäsenten nähtäville ja siellä on varmasti bonusmateriaalia tästäkin paikasta jossain välissä. Mutta kiitos kun olette katsonut tämän video ja ensi kertaa ja muistakaa nyt kommentoida ja tilata se kanava. Kiitos teille.